sitten tuolta jätettiin vähän studioon, kun muut meni lounaalle. Tuottaja sanoi, että me tullaan puolen tunnin kuluttua takaisin, niin 5 minuuttia on valmis. Meni 15 minuuttia kaverit meni vielä kahville. Ne tekivät Elvikselle joulubluesin nimeltä Santa Claus is Back in Town, joka nyt esitellään suomen kielellä. Ja se laulussahan kerrotaan tietysti tällaista amerikkalaisista joulumiettotavoista, mutta joulupukki ei tule luoksesi, oi baby baby, mitään Petteri vetämällä pulkaa, vaan pitkällä mustalla kädellä merkkisellä henkilöauto. Eikä joulupukki ei luoksesi, oi baby baby, vielä silloin jouluaattoiltana hän tulee sitten joulupukin pimeydessä savupiipun kautta sinne olohuoneen takasta ulos. Ja muista sitten, oi baby baby, että äläpä peltii kiinni. Se on äärettömän tärkeää tässä tapauksessa. Ja muista sitten ripustaa ne kaikkien uhkaisimmat mustat saumanailut sinne. Nailonit sinne takareunustalleen joulupukkia, että lahjat sitten sinne sukki. Mutta nyt, kun on tullut jouluna. Ja aamusta